Terve. Nyt sain raivattua tämän mun cruiseriaihion tuolta pyörävaraston perältä. Ja se on ollut siellä kymmenkunta vuotta aika lohduttomassa kunnossa alkaa olemaan. Vaijerit on jumissa ja varmaan paljon muitakin osakunnostuksiakin pitää tehdä. Semmoisen huomioon haluan kiinnittää, kun tämmöistä pyörää aletaan tekemään, että kahtelkaa tämmönen runko, missä on vaakadropparit. Ketjuvaihteet ei oikein kuulu cruiserityyliin. Niin saa ketjua kiristettyä rumpuvaihteella tai vaihteettomalla navalla, kun nämä dropoutit on tällä vaakasuorassa. Yhden osahankinnan kerkesi jo tehdä. Se on tämmönen cruiseri, leveä satula. Onkohan tämä 26 vai 28 senttiä leviä ja ero tämmöisen normaalipyöräsatula on melko huomattava. Ensimmäinen työvaihe tässä nyt olisi sitten purkaa hallitusti noita säilytettäviä osia irti. Sehän ei ole muuta kuin ruuvien irtipyörittelyä. Koko takapää pitää saada paljaaksi, että sen muotoa pystyy muokkaamaan. Tuo kampien irrottelu ajattelin näyttää. Siihen tarvitaan semmoista erikoistyökalua. Sekin pitää suorittaa, että pääsee kulmahiomakoneella katkaisemaan nuo putket tuolta. Aluksi väännän tuo muovitulupan tuosta irti. Ja kun muovitulupa on irrotettu, niin kammen keskeltä väännetään tuo kiinnitysmutteri irti. Mun kampityökalusto on tämä kärki hajalla. Niin mä laitan tänne akselisuojaksi tämmösen neliölaata. Kun laatta on paikallaan, niin kammen kierteeseen kierretään kampityökalu. Keskimmäinen osa paikallaan. Se kannattaa kiristää ihan kunnolla, että kammen kierteet ei vioitu ulosvetovaiheessa. Seuraavaksi vääntiö jätetään tuohon. Tämä kannattaa öljytä tämä kampityökalun kierreosa ennen jokaista käyttöä. Siihen tulee aika rasitus, kun ulosvetäjää käytetään, niin kestää pitempään. Sitten vaan väännetään. Nää on monesti melko lujaa. Tämä kohtuella täältä irtos. Noin, saatiin tuohon työskentelytilaan. Muiden osien irrottelua en ala nyt näyttämään. Niissä ei ole tosiaan kuin muttereiden pyörittelyä. Etuvaihtaja lähtee, takavaihtaja lähtee, tarakka, jarrut ja lokasuojat lähtee. Vanteesta pitää ottaa kumijikin kiinnitystä varten pois ja tarkistaa, että vanne on suorassa ja sama homma etuvanteelle. Nämä työvaihe kun on tehty, niin kuvaan taas seuraavan pätkän, missä leikkelen runkua ja näytän jikin kiinnityksen.